Monta kertaa ihmiset miettii, että ei vitsi, mä en voi Airbnb-kohdetta ottaa, koska naapurit häirintyy, mitä kaikki sanoo. Mutta parempi on monitoroida, että siellä ei riehuta, siellä ei meluta. Ja ennen kaikkea sä voit myös nähdä, että milloin asukkaat tulee sinne huoneeseen. Me ollaan täällä asennettu tonne yksi tämmönen niin sanottu juoppotutka. Se monitoroi, mitä asunnossa tapahtuu. Mä en voi tietenkään kuulla, mitä siellä sanotaan, mutta mulla on tämmönen appi täällä, mikä on kytketty minun hotellijärjestelmään, ja se koko ajan kahtoo, että paljonko on melutaso. Jos melutaso nousee ylimäärätyn, niin systeemi lähettää automaattitekstiviestin asukkaalle, että hei, kiitos tosi paljon majoittumista, voisitteko ystävällisesti vähän aikaa olla hiljempaa? Ja jos ei vieläkään tapahdu mitään, voi jää laittaa joko automaattipuhelissoitto, tai sitten se tulee sinulle tai sinun asiakaspalveluinfo, että no niin, nyt siellä on bileet käynnissä, niin sitten voi soittaa asukkaalle, että hei, nyt pitäisi olla vähän hiljempaa.